Tänään ensimmäisenä syyskuuta 2018 on kulunut siitä, kun toinen maailmansota virallisesti alkoi 79 vuotta. Eräiden historioitsijoiden ja historian harrastajien mukaan kuitenkin se alkoi vuonna 1937, jolloin Japani teki suuren hyökkäyksen Itä-Kiinaan. Ja siinähän sitten nämä akselivaltiot olivat, tai tunnetummat akselivaltiot, Saksa, jota kansallissosialistit eli natsit olivat Adolf Hitlerin johdolla hallinneet vuodesta 1933 lähtien, Italia, jota äärioikeistolaiset fasistit olivat hallinneet Benito Mussolinin johdolla vuodesta 1922 lähtien, sitten ottaneet käytännössä yksin vallan vuonna 1924. Ja sitten harvainvaltainen Japani, jolla oli kyllä siis keisari Hirohito, mutta jota nämä kansallismieliset ja demokratiavastaiset kenraalit, kuten Hideki Tojo, olivat hallinneet jo 1930-luvulta lähtien. Ja heidän liittolaisinaan sitten toimivat esimerkiksi Slovakia, joka oli nimellisesti itsenäinen valtio Saksan alaisuudessa, Unkari, Romania, Bulgaria, ja sitten aseveljeyden kautta myös Suomi. Näitä maita vastassa olivat sitten Britannia, Ranska, tosin Ranskasta 3/5 miehitettiin kesäkuussa 1940, Puola, tosin Puola sitten vallattiin ja jaettiin jo syys-lokakuussa 1939, vaikka sitten tuhansittain puolalaisia sotilaita onnistui pakenemaan ja he taistelivat esimerkiksi Britannian ilmavoimissa. Lopulta sitten joulukuusta 1941 lähtien Yhdysvallat, Kanada oli liittynyt sotaan jo viikkoa Britannian jälkeen syyskuun alkupuolella 1939. Ja sitten koska Britannialla oli niin paljon siirtomaita, Ranskalla myöskin, niin välillisesti sotaan kuului monia muitakin maita. Saksan suurimpana tavoitteena oli laajentua itään, valloittaa koko Itä-Eurooppa ja sitten liittolaisuhteiden kautta alistaa koko Eurooppa valtaansa. Sillä oli suunnitelma myöskin maihin noususta Britanniaan, joka ei sitten toteutunut esimerkiksi sen takia, että Britannian laivasto oli selvästi vahvempi kuin Saksa, ja sitten kaikista monista tuhoisista pommituksista huolimatta Saksa ei onnistunut murtamaan brittien puolustustahtoa eikä murskaamaan Britannian ilmavoimia. Ja sitten Saksalla oli tavoitteena laajentua myöskin liittolaistensa kautta ainakin Pohjois-Afrikkaan ja Länsi-Aasiaan. Japani halusi laajentua Itä-Aasiaan ja Kaakkois-Aasiaan ja sillä oli ilmeisesti tavoitteena myöskin vallata Australia. No, Italia halusi Saksan liittolaisena vallata osan Pohjois-Afrikasta ja Kaakkois-Euroopasta. Neuvostoliitto taas halusi diktaattorinsa Josef Stalinin johdolla laajentua länteen ja alistaa suoraan tai välillisesti koko Euroopan alaisuutensa ja myöskin useita Aasian maita. Yhdysvallat, Britannia ja Ranska halusivat sitten puolustaa etujaan ja estää diktatuureja laajenemasta. Ironista tässä oli se, että yksi totalitaarinen diktatuuri eli Neuvostoliitto oli heidän liittolaisenaan, mutta erityisesti Hitler ja Mussolini haluttiin pysäyttää ja lopulta sitten tämä Tojo, Japanin sotilasdiktaattori. Siihen astisista sodista toinen maailmansota oli ylivoimaisesti tuhoisin. Yhteensä vuosina 1937-1945 Wikipedian mukaan kuoli 8 miljoonaa sotilasta. Nämä ovat karkeita arvioita.
4 miljoonaa siviiliä, siis yhteensä 12 miljoonaa henkilöä, siis noiden akselivaltojen ja niiden liittolaisten puolella, kun taas sitten liittoutuneiden puolella kaatui yli 16 miljoonaa sotilasta ja siviilejä 45 miljoonaa, siis yhteensä vuosina 1937-1945 kuoli toisessa maailmansodassa arviolta 73 miljoonaa ihmistä. Nämä arviot ovat suurentuneet, kun ollaan löydetty sitten todisteita erityisesti Kiinan ja entisen Neuvostoliiton sotauhrien määrästä. Ja sodassa on sitten erityisesti juutalaiset, romaanit ja slaavilaiset kansat joutuvat järjestelmällisen joukkotuhon tai teurastuksen kohteeksi, varsinkin näillä keskitys- ja tuhoamisleireillä, joista suurin osa sijoitettiin sitten Saksaan ja Puolaan. Sodan lopputuloksena oli sitten se, että akselivallat miehitettiin. Tosin sitten Saksa sai vuoteen 1955 mennessä, siis läntinen Saksa, täyden itsenäisyyden takaisin, vaikka sitten maahan sijoitettiin edelleen näitä lähinnä amerikkalaisia miehitysjoukkoja, osittain myöskin brittiläisiä ja ranskalaisia joukkoja. Saksan vanha pääkaupunki Berliin jaettiin 4 miehitysvyöhykkeeseen ja länsiliittoutuneet, siis USA, Britannia ja Ranska yhdistivät omat vyöhykkeensä Länsi-Berliiniksi, kun taas sitten itäinen vyöhyke oli Neuvostoliiton alaisuudessa. Saksan liittotasavalta eli Länsi-Saksa ja Saksan demokraattinen tasavalta eli Itä-Saksa muodostettiin vuonna 1949. Lähes koko Itä-Eurooppa jäi Neuvostoliiton alaisuuteen. Jugoslavia kuitenkin sitten irtaantui siitä jo vuonna 1948 ja siitä tuli tällainen riippumaton tai puolueeton kommunistinen maa, jolla oli aika läheiset suhteet länsimaihin ja joka toisin kuin muut kommunistimaat antoi asukkaidensa vapaasti muuttaa ulkomaille ja siellä oli myöskin semmoinen erikoinen markkinososialistinen järjestelmä, jossa useimmat työntekijät tai monet työntekijät omistivat omat yrityksensä. Kylmä sota alkoi lähes heti toisen maailmansodan loputtua syyskuussa 1945, kun sitten 6 kuukautta myöhemmin maaliskuussa 1946 Britannian entinen pääministeri Winston Churchill, joka oli sitten palaava vielä valtaan uudelleen syksyllä 1951, julisti eräässä amerikkalaisessa yliopistossa, että Stettinistä, eli Szczecinistä, tuon Itämeren rannalla, Triesteen, Adrianmeren rannalla, mantereen, siis Euroopan yli oli laskeutunut rautaesirippu, hän vaan totesi, mitä oli jo tapahtunut. Ensi vuonna sitten vietetään aika surullista vuosipäivää, tai merkkipäivää, pyöreiden vuosien merkkipäivää, siis toisen maailmansodan virallisen alkamisen 80-vuotisjuhlavuotta, jos näin voidaan sanoa.